Mitä sä nyt ipatut siihen heilumaan? Selkeä uuni. Mikä video mulla on teille. Tässä videossa näette, miten mulla on mennyt Kirkkonummen Salamoiden tryouteilla sekä näette törkeen herkullista vlogia liigasta. Aloitetaan Salamoiden tryoutilla. Tää on siis kolmosdivari jengi, joka on huippuvuosinaan 2003-2008 pelannut Mestistä. Mä viime vlogissa puhuinkin teille tästä mun uudesta löytyneestä lätkäinnostuksesta, ja mä ihan tosissaan haluaisin tosta Stadiliigan lisäksi kokeilla divaria. Eli jos mä tähän jengiin pääsisin, mun oma visio on pelata molemmissa, NHC:ssä sekä Salamissa, ja mennä vaan aina jäälle kun kerkiää, ja kattoo miten kehittyy. Kato siellä, laita coachia ja joukkojenjohtaja katto. Tulee ihan junnoja mieleen oikeesti. Täällä on tosissaan ihan coachi vetää treenei, ja tässä alkuun tuli normaali alkukiertoja, jossa jäi kiekko hyvin niinku pitääkin. Suorat vedot on musta pakko jäädä veskarille tuolta kaarelta ja sen takaa, ihan sama kuka on vetämässä. Okei. No, se oli kyllä nätti veto. Sitten pelattiinkin pienpelejä. Tää on itse asiassa mielenkiintoinen. Tuolla on toisessa maalissa Lauri Kokko, joka on pelannut Salamis pitkää ja jopa silloin Mestis aikoina. Ikää nykyään miehellä jo 41 vuotta, mutta oli nättiä katsoa vähän tekemistä sielläkin ja verrata itteeni Laurin tekemiseen. Me pelaatiin paljon erilaisia pienpelejä, jotka yleisesti meni itellä hyvin, mutta meni maalejakin. Ei siis mennyt. Jos puhutaan hetki mun omista vahvuuksista ja heikkouksista, niin yleisesti mä sanon, että mun maltti ja peliäly on maalis hyviä. Onkas tyytyväinen, miten suorat kiekot ja sellaiset, mitkä veskareille aina pitäisikin jäädä, jää yleensä kiinni. Mut sit jos oikeasti korkeammalle pyrkii, niin liike on asia, mitä itse pitää kehittää ja sellainen tietty terävyys. Esim. Kokkoon kun toisessa päässä vertaas, niin kaikki on just vähän sähäkämpää. Mä en oo ite kauhean nopea, mutta just sijoittumisella ja lukemisella paikkaan suht paljon. Liike on kuitenkin asia, mitä pitää parantaa, ja tollanen terävyys sekä kunto yleisesti. Räpylän asento on mulkas välillä erittäin outo, mulla rällä osoittaa välillä jäätä, ja vaikka nämä meni ihan hyvin nämä jäät, niin näilläkin jäillä oli huonoja hetkiä. Mut joka tapauksessa niin kuin sanoin, näillä jäillä oli paljon hyviä torjuntoja ja oli näihin jäihin yleisesti tyytyväinen. Toi meidän puolen joukkue voitti noin pienpelitkin. Tää oli toinen kerta, kun olin Salamoiden kanssa jäällä. Ekoja en kuvannut, mutta ne meni vähän huonommin. Sovittiin, että tuun vielä vähän lisää jäälle. Ja seuraavat jäätkin näette myöhemmin tässä videossa. Seuraavaksi mennään liigaan ja paikalliskamppailuun, nimittäin Kiekko Espoo vastaa HIFK-matsi Espoossa. Ja ennen matsia Ode, joka on Kiekko Espoon markkinointi- ja viestintäpäällikkö, esitteli mulle Espoon hallia ja pelaajien valmistautumista otteluun. Tää live tehtiin kaupallisessa yhteistyössä MTVn kanssa, jonka mä livetin siis tänne tubeen. Jos te haluatte nähdä tän koko striimin, te näette sen tuolta mun kanavan live-pageiltä, niin kuin kaikki mun muutkin livet. MTV-urheilun mainos vielä tähän väliin. Muistakaa, että koodilla SPORT20 saatte 20% alennuksen 2 kuukauden määräaikaisesta MTV Katsomo plus urheilutilauksesta nyt marraskuun loppuun asti. Mun on pakko tosta striimistä näyttää teille, kun mut päästettiin kattoo Kiekko Espoon pelaajien valmistautumista sekä koppiin. Joo, täällä on live meno. Täällä on pallorinki. Tää on kova finaali ja Rimpinen. Ja voit olla yöhön. Vähän mitä hakee, sulla herrasmiespallo on pelattu. Ove Leppänen vei. Leppänen vei. Oli kaunis saada. Oliko näin? Eli Leppänen on Espoon paras palloringissä. Niin onko Leppänen siis Espoon paras rinkipelaaja? Haluan nostaa itteen hirveästi jalustalle, mutta sanotaan koko. Alright. Mennään eteenpäin. Hei, mistä muuta näitä tämmöstä kontsaa? Siellä pistoli reenaa omaa primea tai omaa asettaan tossa. Että Aika hyvä. Siitä se lähtee. Tällä kaudella on ollut vähän hiljaisempi, mutta joo, kyllä mutta se sekin hana aukesi tossa, oliko viime pelissä just. Siinä on meidän pistoli. Joo, Piitillä on kyllä hyvät lämmittelyt. No, se on fokus. Sitten nyt tehdään tämmönen nopea kierros, käydään pyörähtää tuossa kopissa. Mä vaan tsekkaan, että siellä on kaikki niinku pitääkin, ettei oo mitään salaisuuksia. Joo, vaan no sillä aikaa itse asiassa niinku tapoihin kuuluu, niin eikin ottaa kengät pois. Okei, no niin. Kengät jalasta pois. Eli koppiin meillä on. Ei jumala. No niin, ei mitään, hei tänne ollaan päästy. Ei mitään. Sitten mennään sinne. Vaan hetkeksi kiitä oven, tulee toi Maikkarin YouTube live. Mä niin tulee sinne. Joo.
jengihän on nyt niinku vielä tuolla lämmittelemässä, niin Joo, sehän on hyvä. Meillä on täällä. Tästä tullaan sisään. Tervetuloa vaan Noniin. seuraajille. Espoon kotikoppi. Siellä on logo. Nyt pitää katsoa, ettei itse astu logolle nimittäin. Meillä ei ole logoa lattiassa. Teillä ei ole logoa lattiassa. Okay. No niin. Tältä tää näyttää. Täällä on huollon tilukset sitten. Siellä tapahtuu taikoja tietysti. Joo. Totta kai. Tän näköinen on meidän koppi sitten. Täällä on tiukka fokus. Joo. Niin jengi on tuolla pelaa futista ja lämmittelee. Ja... Kyllä. Joo. Kyllä. Sitten tuolla on niinku suihkut, saunat, kaikki pelit, vehkeet ja... Kaikki viimeisen päälle. Kyllä. Käykö jengi saunassa pelin jälkeen? Käy, sanoi Jonas äsken. Joo. Käytkö poreissa itse? No välillä pitää rentouttaa. Sitten poreet ja kylmää. Hyvä miksi? Just näin. Juuri näin. Vanhat lihakset tarvii kaiken Ei mahdollista. lähdy tohon, en mä lähde noin sanoa, että vaan. Ei, nuoria vetre. Debutantti tänään itse asiassa, liigadebyytti. No niin. Joakim Hirschowitz. Oi. Nimi saattaa olla Ja nimi on kuulonen. Nimi on tosi tuttu. Millä mielellä? No hyvin fiiliksillä, totta kai siistiä päästä pelaa. On se magea. Loistavaa. Mikä ikäinen sä oot? 06. 06. Joo. No niin. 19. Joo. Jännitys päällä. No pikkuhiljaa tässä nyt peli alkaa. Joo. Semmonen sopiva, ei oo liikaa. No niin, Hifkiä vastaan vielä aika Joo, debyytti. joo, pelannut junnuputken siellä. Mm. Niin se on kyllä siisti tästä. Tänne harva pääsee. Moni haluaa, harva pääsee. Niin, nimenomaan. Kato nyt chatti, mistä ootte. Siis tää oikeesti mun on pakko näyttää tästä. Siis tää on ihan mä oon kattonut 2 vuotta tätä Tuomalan tuppia. Siis tää on ihan sairas. Se on miehekäs. Siis kattokaa nyt. Tää on tommonen tölkki. Mut hei, sillä tehdään taikoja. No sillä kyllä tehdään taikoja. kokeilla. Se on totta. Semi-mats. No niin. Alright. Siinä Terve. oli tämmönen lyhyt koppikierros, ei vitti siellä ihan kiva. koko päivää. Joo, viettää. mun pitää laittaa kengät jalkaan. Haluatko pitää? Mä voin pitää. Osaako laittaa kenkiä? Ei, mulla on tämmönen vaan. Paljon sito. Oliko niin, Sieltä että tuli vaimo on sitonut valmiiksi ja sä vaan vedät noin? Just näin. Sieltä tuli chatista kysymys, että kello oudoimmat rutiinit joukkueessa. En tiedä, onks niin outoa. Kyllähän toi niinku näyttää aika erikoiselta ainakin toi Quenville tuossa pyörii. Että Niin, en mä oo tommosia nähnyt se on vaan niinku deep focus ja sitten se kattelee yleensä jotain sarjaa tuossa vaihtoaitiossa niinku vielä. Että on se spesiaali, että harvempi jonglöörää ja kattelee sarjaa alkulämmöllä. Niin. Pelikin päättyi hyvin kotijengin kannalta. No. Espoo Vegas. Siis mitkä nää Espoon painat on? Se on ihan sairaan. Ollaan Hanneksen kannalta. Peli päättyi Espoon 1-0 voittoon, ei mikään viihdyttävin matsi, mutta hyvä seuraa ja Espoon 3 pistettä nappaa aina. 1-0 perjantai-illan 5 näytelmä. Tänään on toiset tryoutit Kirkkonummien Sälämöissä. Mä kuvaan vielä tän ja sit mä menen keskiviikkona Espoo Ilves-matsiin Tampereelle ja sitten siihen olisi hyvä lopettaa tää vlogi, mutta vähän nyt mietteet yleisesti tähän näin vielä ennen toisia tryout jäitä. Tai kolmansia käytännössä, ette nähnyt niitä ekoja. On ollut muuten synttärit tänään. Onnea on. Okei. Tätä ei leikata pois. Niin jännä nähdä. Ilmeisesti tänään on 3 veskaria paikalla. Ja mä en nyt oikein itsekään tiedä, missä mennään. Että tosiaan viime viikolla olin 2 jäällä ja on vaan sanottu, että tuu lisää. Mutta ei ole niinku... Ei ole sit mitään sen enempää. Että. Niin, no katsotaan. Mä oon tän jälkeen varmaan paljon fiksumpia. Niin. Pitää sen verran sanoa noista mun NR-striimeistäkin, että niissä on ollut kyllä ihan käsittämätön meininki viime aikoina. Siis mä verin tossa eilisessä livessä, oli itse asiassa mun varmaan niinku kauheimmista striimeistä ikinä. Mä näytän nyt pari pätkää, ihan pakko näyttää ja selittää mitä tapahtuu. Mä pelasin siis noita Hood Champseja. 20 peliä joka viikonloppu. Hood Champsit, NRin vaikein pelimuoto, siellä on kaikki parhaat pelaajat. Okei, mä en ole varmaan ikinä hävinnyt, niin kun, jos mä oikeasti hikisesti kunnolla pelaan ilman mitään haastetta, niin yli 5 peliä. Harvoin tulee edes niin pari enempää hävittyä. Mutta anyway, niin mulla on siis tänä vuonna se rangaistusruletti hutissa, että joka häviöstä tulee rangaistus, niin rangaistuksia rupesi tulee, häviöitä rupesi tulee, tabasko-shotti oli. Siis vitsi, tää on kyllä niinku paskasin.
paskaa ikinä. Saakeli, se oli hirveä. Mut sitten niinku rupesi olemaan tilanne. Mä sanoin, että jos mä hävin 6 peliä, mikä ei ole niinku tyyli ikinä tapahtunut ennen noissa, niin mä ostan Mitch Marnerin pelipaidan. Ja arvaa mitä sitten tapahtui tokavikas pelissä, kun oli 5 häviöä alla. No, näette tästä. Hese-kastike. Siis jos mä häviän Hese-kastikkeelle jukuripaidoilla, niin vois lopettaa. Nyt hei! Nyt oikeesti loppuu tää kitiseminen ja valittaminen ja nassuttaminen. Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle. Ja... Siis onks tää joku vitsi? Siis ihan oikeesti, mitä täällä kentällä tapahtuu? Huhhuh. Kamo! Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Tää oli tärkeä. Kamo Teemu, let's go! Nyt ei mitään Marneria tuu tänne kämpille, en oo. Siis ei tuu yhtään Mitch Marneria tähän huusholliin, se on ihan varma. Come on, Pulju, come on! Is it time? Is it time, chatti? Is it time? Noni! Is it time? Is it time? Is it? Mitch Marner ei oo tulos tänne. Iso. Ei, se on siinä. Noin, se on siinä. Mitch Marnerin pelipait. Joo! Vaan sanat. Tässäkö se on? Ota 94. Ai, siis oikeesti. Mitä mä teen? Joo, niin anyway, siis mä oon luvannut nyt 25 000 tilaajaa tulee kanavalle täyteen, mä pidän 25 H-striimin. Ja nyt mun tulee siinä striimissä, että ollaan Mitch Marnerin paita päällä. Ei juu. Siis kaikkea ihme juttuja lupaile. Mä lupasin Bia Pro Lives kanssa, että jos meidän Bia Pro Buffalo ei pääse playoffeihin, mä teen Benji-hypyn niin kuin IRL:ssä. Miksi pitää lupailla tämmöisiä asioita? Mutta hei, se on parempaa konsaa teille. Vai mitä kertoo? Mutta joo, nyt mä menen treeneihin ja mennään ottaa mustaa kiinni ja otetaan joukkueesta pelipaikkaa. Vielä ne toisia tryoutteja nopea. Logitech G ja Powerin mainos. Nimittäin mä oon viime aikoina käyttänyt mun pelisisällöissä ja striimeissä näitä Astro 20X kuulokkeita. Mun lempiasia näissä kuulokkeissa on tää mikin laatu. Et sä löydä muissa tän hintaisissa pelikuulokkeissa tän tasosta mikkiä. Mä voisin ihan hyvin käyttää tätä myös mun sisällössä. Nämä on myös Bluetooth-kuulokkeet, jossa on 90 tunnin akun kesto, ja sä saat tämmöisellä PlaySyncillä esimerkiksi sun pleikkariaudion ja PC-audion samaan, missä sä voit sit nappia painamalla vaan flippaa, että haluatko kuunnella sun PC-audio vai peliaudio. Kätsyt. Koodilla Easy for Ense 10 € alennus näistä kuulokkeista tai mistä vaan Logitechien tuotteesta Powerin verkkokaupasta. Linkki löytyy tuolta deskistä. Jatketaan toisiin tryouteihin. Noniin. Sitten sellainen tryoutille jälleen kerran. Täällä on 3 veskaa. 3 mennyt. Jos coachi hakee tommosen, niin ei saa mennä. Voiko onkin kuinka läpä. Aikaisemmin jos puhuin, että pitää kauempaa jäädä kiekot kiinni, niin nyt ei tosiaan jäänyt. Rällä nimittäin vuotaa. No kaikki mennä. No joo, sellaista. Kyllä mä nyt pari kiekkoa sain kiinnikin, mutta ihan liikaa meni silti kuteja sisään. Jaa, semmonen ihan päin. No. Pelaajat laitettiin vetää viivoa. Tää on hyvä tossa veskantiakseen jutussa, et näitä viivoja ei tarvii vetää. Meitä päin vedetään kyllä kiekkoa niinku semmoista yli 100. Eikö se ole sallittua? Meillä on jotain tämmösiä. Tän jälkeen vedettiin 2 ykkösiä. Nää pitäis nyt mennä paremmin. No niin. Sitten 2 ykkösiä. Nyt pitää kyllä... Äsken meni alkukerran räpylälle varmaan joka toinen peli, niin nyt pitää kyllä vähän tsemppaa. Coachi katteli sen näköisesti. Ei me tultu tänne naureskele. Te pyöritätte monen 100 000 juttua ja te tuutte mulle naureskelemaan. Siinä on kaikki. Ikinä mennä toi, ei saatana kertaakaan.
Vako. Hulluuka. Ei nyt oikein lähde kyllä jäät niinku haluisin. Jos NHC:hen pitäisi verrata näitä Salamoiden jäitä, niin onhan tempo pikkasen korkeampi täällä, mutta samaan aikaan sanon, että NHC:n parhaat pelaajat on kyllä yksilötasollisesti samalla tasolla kuin täälläkin parhaat, eli ei tässä nyt pitäisi niinku liikaa tekosyyt olla, miksei kiekkoja paremmin. Pitää vaan ottaa mustakin selittely pois. Tähän tuli vielä muutama 3-2. Tietenkin nyt kun oli 3 veskaa, niin toistot jää vähän pienemmälle, niin ettei ihan hirveästi nää klippii. Harmittaa kuinka paskasti mennyt tänään. Ois jättänyt penkin. No ehkä. Treenien lopuksi vielä vähän 5v5 ja YV-treenejä. Yksi äläsääti, laitas! Mikä toi pomputus oli, saatan? Pois vaan. Vako. Tirtaan mailaista. Joo, en ole kyllä tyytyväinen näihin. Ei tässä nyt paljon tilanteita tullut sen alkukerran jälkeen, mutta se alkukerta kyllä laittoi vähän paskafiiliksen päälle. Meni toi vähän paremmin loppuun. Juteltiin treenien jälkeen, että tuu vielä ensi viikolla treeneihin ja tehdään sit päätöksiä. Mut kyllä Salamat ilmeisesti tarvii veskaria kautta veskareita, eli ensi vlogissa varmasti näette mitä käy itelle pelipaikan suhteen. Vlogin loppuun vielä Ilves vastaa Kespoo peli Tampereella, ja tää oli oikeasti yksi parhaimmista lätkämatseista, mitä mä oon ikinä nähnyt livenä. Koko rivin mei. Tässä pitää olla hereillä, että se on kiekko. Jep. Räpyläkäsi on. Joo, välillä katsotaan. Mä oon kattonut videoista, että siellä on. Viime jäljellä ei ollut kyllä. Haluatko Risto sanoa videolle moro? Voin mä kohta, kun mä saatan kupia. Joo. Mä oon tehnyt tästä 30 sekkaa tulle kiinni. Mä luon ehdottomasti videolle kommentit tästä Ilveksen alkukaudesta. Ei siitä ei nyt kommentti. Peli alkoi Ilveksen dominoinnilla. Hello! Tää oli ikävä alku. Ilves meni hymyilee. Oh no. Ei jumalauta. Joo. En mä tiedä, kiva tulla Tampereelle katsomaan. Jengi ei tullut pelaa tänään. 2-0 Ilvekselle saman tien, mut kyllä se Espookin heräili. Mä oon kyllä kateellinen, että teillä on näin monta hyvää raitia täältä. On hyvä syöttö. Oi! Ja siellä lepä! Mikä sniper? Tää on hauskalla vieras kaukalossa, kun kukaan ei reagoi mihinkään. Miten meni? Onko? Eiks Liettuan veskari sytytä Ilves-padiin? No. Pitää kattoo hidastukset, missä oli mies. Aika hyvä veto. Oli kyllä. Joo. Oli oikeesti aika maailmanluokan kutia. Erätauko 18 minuuttia. No niin, mä oon täällä mun erittäin hyvä ystävä Risto Järven kanssa, joka on iso Ilves-fani, jonka mä tiedän. Sä oot aika paljon käynyt peleissä tällä kaudella, niin kerro nyt vähän mietteet tämän kauden joukkueesta ja mitkä on niinku odotukset yleisesti? Miten kausi tulee päättymään? No jengistä, niin mun mielestä tosi samannäköinen joukkue, että paljon samantyyppisiä pelaajia, mistä mä en yleensä oo kauheasti tykännyt mutta mä sanoisin näin, että mitä pitemmälle kausi menee, niin sitä parempi tää jengi on ja sitten kun muutama loukkaantuminen tossa pääsee takaisin kokoonpanoon ja saa vähän pelejä alle, niin eiköhän siitä lähde rullaan ja mä veikkaan, että Ilves menee aika pitkälle tällä kaudella. Että alkukaudella oli isoja vaikeuksia, niin me sisuunnutaan ja kyllä me pitkälle mennään. Että siihen, mitä sitten tulee Poffeissa tapahtuu, niin veikkaan, että pienestä kiinni, että ollaanko siellä finaalissa vai että jäädäänkö sitten
välieriä. Näin, että veikkaa, että pienestä kiinni. Jos sun pitäisi joku sijoitus sanoa niin kuin tässä vaiheessa kautta, niin mitä sä sanoisit? Mä sanoisin näin, että runkosarjassa niin ollaan 5-8 ja playereissa niin tosi pienestä kiinni, että mä näen, että tällä jengillä on kyllä mahkut loppuotteluunkin. Voitosta en tiedä, mutta loppuottelu on mahkut. Mutta aika näyttää. Siis mä laitoin mun runkosarjaennakossani Ilveksen ykköseksi. Mä vaan ajattelin, että paperilla olisi paras jengi, mutta vähän ollut pettymystä alkukausi, mutta nyt on näyttänyt vähän paremmalta ja mä oon samaa mieltä, että mä uskon Ilvekseen niin kuin ihan playoffeissakin pidemmälle. Vaikka mä oon Espoon fani, niin mä luulen, että Espoolla on aika se sama niin kuin maksimi kuin viime kaudella, eli se playoffien eka kierros tai toka kierros. Mutta kyllä mä luulen, että Ilves oli playoffeissakin pärjää ja mulla on jotenkin sympatiat Ipaa kohti, kun jengi vertaa Ipaa tosi paljon Torontoa NHL:ssä. Ei kai. Näetkö sä ite näitä vertauksia millään tavalla? Mä en henkot näe, että Ipassa ja Torontossa on mitään samaa, sori vaan, mut. Kiitos näistä analyyseistä. Onko vielä tulosveikkauksia illan ottelu? No mä ennen peliä mietin, että Ipalla oli alle 2 kerroin ja Espoolla 4, että mikähän homma tää on. Mä sanon se, että tää menee tasuriksi tää peli, että mä veikkaan, että tänään vie Espoosta lisäpisteen. Okei. Mä sanon, että Ilves voittaa 4-2. Mulla on Ilves fiilis tänään. Tokassa erässä maalikarkelut jatkuu. Mikä seivi? Mitä? Oliko se näkyvä? Oli ihan sairas, sai videolle vielä. Siis mikä passi? Mikä passi? Oli hieno häkki. Vähän oli. Oli, ja vähän. Oliko? Noniin, live-reaktio Ilveksen uudesta liettualaisesta kassa. Oliko se liettualainen? Oli. Armaalis. Joo. Armaaliko se vähän suja? Näytti, että nyt kyllä hörpähti aika helposti. Läpi meni. Ai, kyllä toi. Sieltä mistä Ekillekin aina menee. Ei me yhtään tuolta. Joo. Hei, sä olit Street jengissä kesällä, kun kaikki jäi kannun nousu. Niin oli, mutta siellä ei voinut mennä tosta mailan läpi tollain. Oli pallo. Ei tässä kerinnyt edes kissaa sanoa, kun maaleja tuli molempiin päihin. Sanotko vielä mitä äsken sanoin? Sano vaan. Milloin me vaihtaa maalivahtia? 3-3. Tuomalla 1+2 tänään. Se Tuomalla on ylivoimaisesti mun lempi sentteri Espoosta. Ei ollut helppo tilanne, mutta ei ollut. Menikö läpi? Tuomalla on tommonen Pirkka Datsukki. Tosi Pirkka Datsukki. Oli hyvä viimeistely kanssa. Hyvä matsi, nähdään maaleja tänään. Ilves teki erän lopulla vielä johtomaaliin. Tää on Ilveksen ykköskenttä. Török, Jasek, Ratinen oli todella vakuuttava koko illan. Ja toiselle erätauolle mennään siis Ilvekseen 4-3 johossa. Rimpinen. Eli Rimpinen. 3-0. Perkku, jos katot video. Risto sanoi äsken hyvin, että Rimpinen ei kyllä tykkää tästä videosta. Kolmanteen erään pikku makkaraperunat tohon noin. Ja Ilveskin tuli nälkäisenä kolmannen erän starttiin. Oikeesti. Ihan oikeesti. Jaa, 5. maali tänään. Ilvekselle siis. Ei oo kyllä Riipisen päivä. Espoo kuitenkin iski heti takaisin. Ja Espoo kaventaa, Halli taas hiljainen. 5-4 ja 9 minuuttia jäljellä. Ollut kyllä niinku paras peli, missä mä oon käynyt tällä kaudella tähän asti. Molemmilla on häkissä semmonen lauta, missä on reikiä. Ei oo kyllä ollut veskareiden peli. Toisessa päässä on ehkä vähän semmonen lauta, missä on isommat reijät kuin toisessa. Kummas on isommat? En mä tiedä. Aika saman kokosta. Isot reijät kumminkin. Ylhäällä varsinkin. Espoolla on 11 vetoa ja 4 maalia. Joo, Ilveksellä on 5 maalia ja 25 vetoa. Mutta pakko sanoa kyllä vähän puolustaa, että vähän pakko puolustaa, että ei kauheasti kyllä puolustusta ollut kummallakaan veskarilla eessä. Tosi pahoja tilanteita tullut. Tuokin äskeinen maalin sai kyllä ihan tyhjiin laittaa. Samaa mieltä. Mutta on ollut viihdyttävää niinku katto potsi. Nyt.
toisille. Läpi. Ei jumala. Häkissä. Vitsi oli pistooli, oli kyllä tontti. Oli piste. Ai! Ja kiekko on repussa. Come on, mikä matsi. 5-5. Mitä tää puolustaminen on? Ja fanit juhliin. Meillä on 4 fania tällä paikalla. Terkut muuten näille junnuille Ilves-mertsi päällä, jotka rupes juhliin Espoon kaappeja. Ja Ipa-fani ei ole tyytyväinen. 2 maalin johtoasemat viimeisessä erässä. On viihdyttävä matsi. Tuossa olisi peli voinut ratketa tuossa äsken läpärissä. Niin, totta. Ai että, mikä peli. Mikä tää puolustus oli? Siis mä lähtisin vaikka joka päivä Tampereelle katsoa tämmöistä peliä. Mikä No joo, itseluottamus on olla häkissä tällä. Ai! No onhan se siellä! Kiekko on uunissa. No, mitä sä nyt Ipa tuut siihen heilumaan? Selkeä uuni. Ja 6-5. Oltiin jo 5-3 häviöllä vikas erässä, mutta ei haittaa. Huutakaa Espoo. Saisko Ipalta videokommentit? Antaa lohdutus alle. Antaa lohdutus. No ymmärrän. Ei oo tyytyväinen. Ja lisää leikkaa. Nyt olis. Hillis. Keskelle uunia vaan. Come on! Ja full point. 7-5. Terve mikä matsi. Ja jengille riittää. Oli kyllä siis oikeasti. Mä voisin joka päivä ajaa Tampereelle katsoa tämmöstä peliä. Ihan sairas. 7-5 Espoon voitto. Häkkeen joka paikasta. Veskari vähän huonompi matsi, mutta Espoo täydet pisteet ja Ilves. 0. Oliks Ilveksen näköinen peli tällä kaudella? Ei. Ei ollut Ilveksen näköinen peli. Oli kyllä outo matsi. Ei ollut puolustus kummatkaan päässä. Ei ollut kyllä Espookan näköinen matsi. Yleensä Espoo pelaa aika pienimaalisia otteluita, mutta ei tänne. Kotia kohti ajot. Kotia kohti hyvin mielen, kelpaa ajot. Jep. Mut hei, mä jätän videon tähän. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Kertokaa kommenteissa mitä olette mieltä. Ja hei, 25 000 tilaajaa kun on kanavalla täynnä, niin mä striimaan 25 tuntia putkeen NRiin. Joo, Mitch Marnerin pelipaita päällä. Tilatkaa kanava, niin näet. No niin, moro!